Moikka, mä oon Maaria. Moi, mä oon Mika. Ja me ollaan Faktiasta. Faktia tarjoaa yrityksille koulutus- ja valmennuspalveluita. No, me tarjotaan erilaisia palveluita yrityksille ihan pienestä suuriin yrityksiin. Ihan Forssassa ja koko maassa. Lähinnä se, että mikä siellä yrityksen tarve on, niin sen mukaan me niitä ratkotaan. Ne aina niin kuin hyvässä yhteishengessä. Yrityksen koolla ei ole mitään merkitystä, että voi olla ihan yksin yrittävä tai sitten iso konserni ja kaikkea siltä väliltä. Meillä on kokemusta erilaisista koulutuksista ja koulutusaloista ja me järjestetään se koulutuksen sisältö avaimet käteen periaatteella. Yrityksen ei tarvitse huolehtia mistään paperitöistä tai mistään koulutukseen liittyvistä järjestelyistä. Me hoidetaan kaikki. Mikä sellaista seuraa me haetaan? Minkälaisia yrityksiä? Me haluttaisiin olla sellainen kumppani yrityksille, joka katsoo pitkälle tulevaisuuteen, haluaa kehittää omaa yritystään, on kiinnostunut omasta henkilöstöstään ja haluaa, että yrityksen toiminta menee eteenpäin ja kantaa pitkälle tulevaisuuteen. Joo, ja aika pitkälle meidän kumppanit onkin sellaisia, eli sitä samaa porukkaahan me haetaan. Mun mielestä kaikki olon tarve tai seuraa vailla, niin voi ottaa meihin yhteyttä. Ja totta kai me ollaan kiinnostuneita siitä, että meidän seutukunnalla sujuu hyvin ja meidän alueen yritykset pärjää, eli yritetään järjestää myös muuta kuin koulutus- ja valmennuspalvelua, että erilaisissa kehityshankkeissa pystytään olemaan tukena, esimerkiksi erilaisten rahoitusten hakemisessa. Joo, me ollaan paljon yritysten kanssa tehty hyviä hankkeita ja molemmat on hyötynyt siitä. Sehän on aina hieno juttu. Niin. No mitä me muuta tarjotaan? Yritysten henkilöstön valmennusten lisäksi niin myös yrittäjät itse voi kouluttautua, eli erilaista liikkeenjohdon koulutusta ja yrittäjäkoulutusta on mahdollista järjestää ihan yksilön konsultointiin asti. Eli hyvin täsmällistä ja yksilöllistä palvelua järjestetään. Yhteydenotto vaan meille päin, niin homma lähtee pelittämään. Joo. Ja sitten jos meihin haluaa yhteyttä, niin kannattaa tulla käymään ja ottaa yhteyttä. Siitä päästään aina eteenpäin sujuvasti. Kyllä. Ja myös täällä nähdään. Moro! Moi moi! Forssan kaupunki, Sami Sulkka, kaupungin johtaja. Forssa on kaupunki, seutukeskus Hämeessä, alueen taloudellinen ja toiminnallinen keskus, joka kantaa merkittävän vastuun alueen vetovoimasta ja asukkaiden kannalta keskeisistä palveluista ja tulevaisuudessa entistä enemmän elinvoimaa edistävistä ratkaisuista ja toimenpiteistä. Yritykset on Forssan kaupungille kaikkein tärkein sidosryhmä ja kumppani, koska vain yritysten kautta yhdessä tekemällä voimme asemoida sellaisia toimenpiteitä, millä tulevaisuuden kehityksen suunta saadaan kääntymään. Ja yritysten ideat ja näkemykset siitä, miten ja mihin huomiota kannattaa kiinnittää, on meille äärimmäisen tärkeitä. Forssan seutu on isojen merkittävien haasteiden edessä ja suunnan kääntäminen onnistuu vain sillä, että saamme kumppanuuksiin perustuvan yhteistyön aikaan ja senkin takia business-treffit on äärimmäisen tärkeä tapahtuma. Forssan kaupunki haluaa verkottaa yrityksiä eri toimialojen kesken ja keskenään ja hakea erilaisia yhteistyömahdollisuuksia sekä kaupungin ja yritysten että myöskin strategisten sidosryhmien, kuten ammattikorkeakoulun, ammatillisen koulutuksen ja toisen asteen koulutuksen muiden, kuten Luonnonvarakeskuksen kanssa. Helpoiten tavoittaa sähköpostilla tai puhelimella numeroon 050564001. Soita ihmeessä. Tervehdys. Mun nimi on Heli Pirhonen Ladyline Loimaalta. Mä oon Niemelän Senja Ladylinelta. Me edustetaan Ladyline. Ei, voidaanko lopettaa? Sano sä vaan, että sä oot Heli ja mä oon Senja. Ja sit mä sanon, että mä ollaan Ladyline. Niin on paljon Ladyline. Joo. Aloitetaan me nyt alusta. Ladyline Loimaa on perustettu 2004 vuonna ja on hyvinvointikuntokeskus kaikille naisille ikään, kokoon
kuntoon katsomatta. Eli meillä on tervetulleita kaikki naiset. Ja ihannekumppani, mikä meille olisi, kenelle me voitaisiin järjestää erilaisia tapahtumia, räätälöityjä tunteja sekä tutustumisia meille kautta, että me voimme mennä niihin yrityksiin kertomaan meidän yrityksistä ja viemään vaikka joku tapahtuma sinne yritykseen. Ja se mikä olisi todellakin se juttu, että mikä olisi meille täydellinen kumppani ja täydellinen pari. Me annetaan hyvinvointi työntekijöille, että työntekijät jaksaa tehdä töitä pidempään. Ja myöskin sitten se yritys saa meiltä ne ahkerammat työntekijät. Meihin voi ottaa yhteyttä sähköpostitse loimaa@ladyline.fi tai puhelimitse 040 565 9835. Kuulemisiin, moi! Mä oon Hirvosen Elina Pilvenmäen raviradalta. Me haetaan täältä toivottavasti sopivaa treffikumppania sitten meidän raviurheilu- ja raviradan toimintakaveriksi. Hyvin pitkä historia. Me ollaan ensinnäkin yhdistys ja me ollaan vähän pyöritään tuolla yritysmaailmassa. Pääsääntöisesti me tehdään raviurheiluhommia, eli ravikilpailujen järjestäminen on meidän päätehtävä ja sitä kautta niin hevosjutut on meille ne ominaisimmat, mutta viime aikoina ollaan haettu tämmöisiä yrityksiä vähän virkistyspäiville ja muille, että on tällaisia uusia aluevaltauksia vähän haussa. Yhdistyspohjaisena toimitaan, meillä on johtokunta, mikä pääasiassa koostuu vapaaehtoisista, että tällaista yhdistysmallista yritystoimintaa. Viime aikoina ideoitu aika paljon erilaisia juttuja, mutta tällä hetkellä on ehkä se, mitä ollaan eniten koettu onnistuneeksi, on semmoisia mukavia, kivoja työporukoita tai sit muita, jotka on meillä käynyt. Että toki sit me pystytään tuottamaan aika monipuolista ohjelmaa ja isojakin tilaisuuksia. Et esimerkiksi joku festarien järjestäminenkään ei ole niin meillä tilojen puolesta ongelma. Että aika laidasta laitaan ollaan vapaita ehdotuksille. Meillä ainakin tällä hetkellä on semmoista hyvin innovatiivista juttua, että ei me pelätä lähteä mukaan vähän erilaisiin juttuihin. Ja ainakin itse koen, että ollaan erittäin luotettava kumppani, että jos ollaan jotain asioita sovittu, niin ne tapahtuu sitten sillä lailla, kun on sovittu, että sen voi ainakin laskea hyväksi puoleksi meissä. Ihan sähköposti on perus, silloin tavoittaa yleensä vuorokauden ympäri, sitten puhelimitse on toinen, mutta nettisivuilta löytyy sitten yhteystietoja, että vähän minkälaisissa asioissa. Pääsääntöisesti sitä toimitetaan yhden ihmisen voimin, että muuhun ottamalla yhteyttä, niin yleensä sit aika moni asia ratkeaa sillä eteenpäin. Hei, minä olen Konsta Heinonen. Juu, ja mä oon Kristiina Heinonen ja me tullaan Kojankulmaan Hake Oy:stä. Kojankulmaan Hake Oy perustettiin 1998, mutta lämmitysyritystoiminta on tehty jo vuodesta 1994. Ja me valmistetaan siis laitteita, hakelämmityslaitteita ja sitten lämmitetään laitoksia, asiakkaiden laitoksia. Eli lämmitysyritystoimintaa. Mutta oikeasti me ollaan täällä. Auvon puolesta. Iisi Auvo. Hän oli itse nyt estynyt tulemasta paikalle. Joo. Ja Auvo etsii parittajaa ja asiakasta. Auvo on hirveän helppo nakki. Lämpiää helposti ja on turvallinen ja luotettava kumppani sekä asiakkaalle että sille parittajalle. Ja että onko Auvo kuuma pakkaus? No kyllä on, ja nimenomaan oikeista paikoista. Kyllä. Sehän on vaarallista, jos on väärästä paikasta kuuma. Erittäin. Joo, ja Auvo maksaa itseensä takaisin tosi nopeasti. Ja sen jälkeen se on sitten ihan pelkkää voittoa. Ei jää hankinta siitä kiinni. Ja Auvolla on nettisivut, sausana1.fi. Sitten on myöskin Kojankulman Hakkela nettisivut, hake.fi. Kiitos. Hei hei. Hei. Marjut Vähos, Forssan seudun nuorkauppakamari.
Forssan seudun nuorkauppakamari on kohta 50-vuotias nuorten johtajien järjestö. Meitä on suurin piirtein 30 aktiivista jäsentä ja sen lisäksi meiltä löytyy myös senaattoreita ja kunniajäseniä. Ja yhdessä muiden nuorkauppakamarien kanssa olemme aktiivinen vaikuttaja kansallisesti, eli Suomen tasolla. Ja maailmanlaajuisesti olemme tosi merkittävä suuri järjestö. Jos olet 25-40-vuotias nuori menestyjä, haluat verkostoitua, haluat vaikuttaa yhteiskuntaan tai kouluttautua, niin sinussa voi olla meidän tulevaisuuden tähtiainesta. Haluamme luoda sinusta tähden, joka menestyy työelämässään tai oman yrityksensä parissa. Me tarjoamme koulutuspolkua, verkostoja, joka auttaa sinua menestymään siinä, mitä sinä teet. Uskalla heittäytyä ja vaikuta. Tule mukaan verkostoitumaan paikallisesti, Suomen laajuisesti, vai lähdetäänkö yhdessä Japaniin tai Kanadaan, missä verkostot on vielä laajemmat. Se on sinusta kiinni, mitä sinä itse haluat. Meidän yhteystiedot löydät nettisivuilta forssajc.fi tai tule tapaamaan meitä business-treffeille. Meillä on mahdollisuuksia. Tartun niihin. Moi, mä oon Tuija. Moikka, Niina täällä. Moikka, Jussi. Moi, mä oon Teemu. Ja yhdessä me ollaan Loimaan seudun nuorkauppakamari. Me ollaan tämmönen alle 40-pisten kerho tai yhdistys, missä me kehitetään itseämme ja omia johtamistaitojamme. Ai mitä? ai mitä mä täällä teen vai? Joo, mä oon yli 40, mutta mä oon semmonen senaattori. Old pal. Yes. Nuorkauppakamari, se on harrastus. Siinä yhdistyy ilo, itsensä kehittäminen, koulutus, vapaa-aika ja sitten vielä perhe. Ja tietysti siihen iloon liittyy useasti myös ne kaverit. Eli täältä verkostosta on mahdollisuus löytää uusia kavereita tai uusia parisuhteita tai muita kumppaneita. Okei, eli joku nyt laittoi kysymyksen, että mitä me oikein tehdään täällä, ketä me oikein etsitään. Ei meiltä mitään. Mitä me etsitään? Niin, mitä me etsitään? No joo, me haetaan semmosia uusia jäseniä, ketkä on kiinnostuneita näistä meille tärkeistä asioista. Eli itsensä kehittämisestä ja johtajuustaitojen kehittämisestä ja yrittäjähenkisyys. Jos ei ole yrittäjä, niin yrittäjähenkisyys joka tapauksessa on erittäin korkealle arvostettua meidän porukoissa. Semmonen tekemisen meininki. Nuorkauppakamariin voi hakeutua kuka tahansa, jos on vaan kiinnostunut noista edellisistä asioista, mitä tässä sanottiin. Ei tarvi olla mikään huippujohtaja, ei tarvi olla edes yrittäjä. Tärkeää on se, että on nimenomaan se tekemisen meininki ja on kiinnostunut siitä oman itsensä kehittämisestä. Tai niin, se, että meidän kautta voi kehittyä huippujohtajaksi. Tai meidän kanssa. Ja toki me haetaan myös yhteistyökumppaneita, ketkä haluaa tehdä yhteistyötä nuorkauppakamarilaisten kanssa. Nyt joku kysyy, mitä me tarjotaan? No mitä me tarjotaan? Erilaisia mahdollisuuksia. Huikeita mahdollisuuksia. Ai, että mitä ne huikeat mahdollisuudet sitten on? No. Jussi. No, nehän voi olla vaikka ja mitä. Se on se verkostoituminen on yksi todella hieno asia, mitä tästä saa. Johtamiskoulutuspaikkoja, learning by doing. Itse asiassa niin kuin Loimaallakin on vuosittain 4 johtajapaikkaa, missä pääsee harjoittelemaan sitä omia johtamistaitoja. Ja Suomen mittakaavassa niitä löytyy toista sataa. Mutta se on niinku yksi tärkeimpiä, että pystyy verkostoitumaan, pystyy tutustumaan ihmisiin, yrittäjiin, erilaisiin yhteistyötahoihin. Eli saa niitä verkostoja ympäri Suomea niin halutessaan. Ja pääsee tämmöisiin vähän glamour-tyyppisiin bileisiin mukaan. Vetää vähän parempaa seppälää päälle ja smokki kaulassa. Kyllä se sielläkin voi joskus. Rusetti kaulassa ja smokki muuten vaan päällä. No nyt joku kysyy, että miten meihin ottaa yhteyttä. Eli
jos sä haluat lähteä tähän meidän Loimaan nuorakauppakamarin toimintaan mukaan, niin yksi vaihtoehto on käydä meidän nettisivuilla, jättää meille hakemus ja me kutsutaan sitten koejäsen tilaisuuteen tai haastatteluun. Tai sit jos bongaat meidät tuolla jossain kaupungilla, niin kannattaa tulla juttelemaan. Tai huomaat, että meillä on joku tilaisuus jossain, niin ilman muuta änkeet itse mukaan sinne tilaisuuteen ja tutustuu meihin. Joku kysyy, että voiko sinne vaan tulla. Joo, voi vaan tulla, jos uskaltaa. Ja kannattaa uskaltaa. Toi on kanssa hyvä kyssäri. Joo, tosiaan se nettisivun osoite on www.loimaajc.com. Sehän menee tässä. Tossa noin. Joo, myös sit somesta meidät löytää totta kai, että ollaan tosi moderneja ja nykyaikaisia. Niin sieltä voi vähän seurailla meidän kuulumisia ja happeningejä, niin lähtekää mukaan. Kiitti, moi! Moro! Moi. Moi! Manpower Group toimii 80 eri maassa tehden 3,4 miljoonaa rekrytointia vakituisiin ja määräaikaisiin työsuhteisiin. Manpower Group Contact Center toimii Suomessa 4 eri paikkakunnalla, Jyväskylässä, Joensuussa, Imatralla ja täällä Loimaalla. Minun nimeni on Anne Piirainen ja meitä manpowerilaisia on noin 100 henkilöä täällä Loimaalla tehden maailmanluokan myynnillistä asiakaskohtaamisia ajasta ja paikasta riippumatta. Asiakas on meille tärkeä. Ai anteeksi, asiakas soittaa. Mun on valitettavasti vastattua tähän. Hei, joku kysyy tuolla, että ketäs me nyt sit ollaan? Aleksanteri Alanen, myyntineuvottelija. Ja mä oon Matikkala Jenna, tiimin esimies. Hei, ihan mahtavaa, että me päästiin tänne tänään siis Kelaa keskellä työpäivää, tämmönen vaihtelu. Se on totta. Työ on kuitenkin aika vaihtelevaa tuossa hommassa. Asiakkaita pääsee kuitenkin auttaa parhaan mahdollisen mukaan ja asiakkaalle saa rahalle vastinetta ja mikä parasta, niin saa vähän vastinesta itsellekin rahalle. Joo, ihan totta. Ja tosiaan se, että meillä on työpäivät tällaisia erilaisia vaihtelevia, niin se, että me pystytään myös töissä kehittämään itteemme ja edetä uralla, jos halutaan. Eli mulla tosi hyvä esimerkki, tulin taloon tiimiin keskelle myyntineuvottelijaksi ja nyt onkin sitten tiimin esimies, eli vedän omaa tiimiä siellä. Itse tällä hetkellä myyntineuvottelija. Tehnyt aika monenlaista urapolkua itsekin yrityksessä. Ollut teknisellä puolella, nyt myyntihommissa, asiakaspalvelussa kanssa, niin pääsee kyllä vaihteleviin hommiin. Nyt noi kysyy että millaisia ihmisiä meillä on talossa. Puolihulluja ainakin. Joo, rohkeita. Sanavalmiita. Kyllä. Mitä muuta? Kilpailuhenkisiä? Joo, tavoitteen hakuisia. Joo. Hyville liksuille pääsee kun haluaa. Kyllä. Erilaisia persoonia. Kyllä. Joo. Jaha. Oisko meidän aika? Kiitos vaan. Vissiin. Just päästiin alkuun. Morjes. Morjesta. Mä oon Kalttosen Juuso. Mä oon Hermanni Sipilä. Ja me tullaan myös Manpowerilta ja sähköisestä asiakaspalvelusta myyntineuvottelijoita ollaan. Kyllä vaan, ja tänäänkin on mennyt erittäin hyvin päivää, että ollaan päästy chattailemaan monia asiakkaiden kanssa ja tekemään esimerkiksi sähköposteja puhelimitse, mitä kautta ollaan sitten saatu asiakkaiden asiat hoidettua. Mutta hei, tuolla just kysytään, että minkälaista seuraa haet yrityksellenne? Joo, ei voi kertoa ihan rehellisesti meistä. Meillä tulee härskiä juttuja, meillä tulee hervotonta juttua koko päivän. Meillä on aina hauskaa, huumorintaju, sulla täytyy löytyä sitä, meiltä löytyy jo. Eli me haetaan just sua, jos sä oot aivan älyttömän hieno ihminen, joka oot rento ja tuut meidän kanssa vaan toimeen näillä spekseillä. Sepässä, ja mikä sen parempaa oikeasti, kuin jos on itsellä vähän huonompi päivä, niin siellä on tiimikaveri, joka tsemppaa sua oikeasti tekemään vielä parempaa tai haastamaan sua vielä tekemään erilaisesti. Totta kai sitten vastapainona niin itse autan ainakin aina kun voin. Et multa voi tulla aina kysymään apua. Kyllä, ja mitä me tarjotaan hei sulle, niin saat ihan huipputyötä. Mahtava kokemus. Kyllä, pääset chattailemään meidän asiakkaiden kanssa, pääset sähköposteja soittamaan ja ihan mahtavaa. Niin, ja näkemään uusia kokemuksia. Koska se, että itse ainakin voin sanoa sen verran, että ei ollut tällaista kokemusta työiden osalta ja on silti päässyt nyt tämmöiseen tiimiin käsiksi. Ja tässäkin on tullut nyt todella pitkään oltua jo ja tykkään kyllä työstäni. Mutta hei,
meidän pitäisi varmaan ruveta pikkuhiljaa lähtemään, niin miten olisi selfie? Kyllä. Hei, messäkin seuraa meitä Instagramiin, sieltä löydät MGSCC Loimaa. Tai sitten Facebookissa. Sieltä löytyy Manpower Group Contact Center Loimaa. Jes, me mennään tekemään postausta. No niin, morjesta. No niin, moikka. Moikka. Mä oon Krista, mä oon tiimiesimies. Mä olen Paanasen Kati ja mä oon tekninen asiakaspalvelija. Ja meiltä löytyy haasteita ja laajaa osaamista juuri meidän tiimeistä. Me ollaan aika moniosaajia, aika monta juttua on tultu tehtyä. Itse olin myyntineuvottelija tuossa asiakaspalvelun puolella ja sain ihan loistot tilaisuudet tulla kehittää itteeni tänne tekniseen asiakaspalveluun ja sitä se totisesti on ihan joka päivä ihan naurun saattelemana. Kyllä. Ja se, että me tykätään oppia, me opetetaan uutta, joten meille vain. Joku kysyy, että mitä me sitten tehdään oikein. Sitten tehdään kaikkea. Se, mitä meillä on hyvin laaja osaaminen. Se, mitä me ei osata, niin ei osaa kukaan muukaan. Ja se, että me otetaan sitä asioista selvää ja opetetaan sitten itsellemme ja toisille. Kyllä. Hei, nyt mene. Anteeksi toi häiriö. Mutta kun nyt kiinnostuit meistä, niin meidät löydät manpower.fi-sivuilta ja Loimaan toimipisteen myös Facebookista ja Instagramista. Nähdään!